Vuonna 1960 toimintansa aloittanut Oulun yliopistosta eläinmuseo on Biomolian laitoksen alainen tukiyksikkö, joka avustaa laitosta opetus- ja tutkimustehtävissä. Päivää, minä olen eläinmuseo, hepa. Jee, minä olen eläinmuseo. Moro, minä olen eläinmuseo, hepa. Moi, minä olen eläinmuseossa. Näytteille on asettu etenkin Suomelle tyypillistä eläinlajistoa, jota käy katsomassa vuostaan yli 10 000 kävijä. Selkärangai koko elma kaastui täytetyistä elämistä sekä rahkaa, siipi, luu, kallo, näytteistä. Jee, karhu. Susi. Hirvi. Majava. Oulun eläinmuseo koko elmissä on noin 50 000 selkärankaista ja 2 miljoonaa selkärankatonta eläintä. Koko elmän kerätään lähinnä pohjoissuomalaisia lajeja. Me ollaan eläinmuseo! Selkärankattomia eläinten kokoelmassa, erityisesti perhosten ja kovakuoriaisten tunkimus kokoelmassa on kattava. Kotilo. Leppä kertoo. Hämähäkki. Perhonen. Murhainen. Eläinmuseo harjoittaa korkeatasoista kansainvälistä tutkimusta. Hey!